Moro! Tänään ollaan Hills by Go Golfissa. Käydään Jerryn kanssa pelaamassa. Tää on kyllä just tätä. Siellä on Kirkkonumme Prisman kokoinen klubitalo. Siellä on pukuhuoneet, saunat ja systeemit. Ja sitten tää yksi öykkäri, niin tässä klubin parkkipaikalla mä pyörin kalsareilla, niin vaihan kamoja. Näin tää menee. Mä oon pelannut ton toisen kentän joskus, mutta tätä kenttää mä oon aikaisemmin vetänyt. Onks tää hyvä kenttä? Tää on ulkomaille tulis, kun tuli tähän rangelle, että sautas tulos. Lämpöä riittää. Eihän täällä oikealla ollut. Täällä pelkkää tilaa. Pelkkää tilaa. Edellisessä videossa nämä mun vitsit saavutti ihan uskomattoman kansan suosion, niin jatketaan sillä linjalla. Mikä on maailman uhanalaisin leivonnainen? Tiikerikakku. Mitä tapahtuu? Samoin. Onks mä hereillä? Yes, yes, yes. Yes. Ja elämä on helppoa päivästä päivä. Born to be wild. Yksi tällainen golf-asia, mihin mä oon törmännyt, niin melkein oli se sitten turisti tai ammattilainen. Katso mun veto, niin aina sanotaan ensimmäiseksi, että onpa toi nopeet. Mä oon siinä aina yrittänyt selitellä, että kyllä se on mulla arjessakin niin, että backswingi on aina nopeampi kuin downswingi, mut mä oon ajatellut, että onks mä nyt niin kova äijä, että onks mun pakko vetää oikeesti niin kauheen nopeen vedon. Tässä on vähän nyt yritetty tohon tempoon ja rytmiin panostaa ja katsotaan nyt, että kuin tää tästä lähtee toimii. Et äsken vedin kuitenkin hudin, että kyllähän tää aika hyvä mallilla alkaa olla. Ja uudet silmälasit, ne karhun rikkomat, niin lähti kaatopaikalle, niin ei tarvii niistä teipatuis pyöriä. Aika useasti puhutaan, että hei, että sun täytyy swingaa kuin Ernie Els. Sitten mä aina kysyn niiltä, että näytääks mä Ernie Elsiltä. Mulla on miljoonia swingiajatuksia tälleen pelates, niin päällimmäisen on driverin kanssa, että osu väylää, tai sitten toinen, että loppuasennossa täytyy pikkusen silmien sumentua, niin sitten tietää, että on vetänyt riittävän kovaa. Ja sitten näissä lähestymisissä on silleen, että lyö reikä. Mutta nyt mä ajattelen silleen, että löydä sisäinen Ernie Elssisi. Jos mun päivittäiset pirkkuputtitreenit kiinnostaa, niin ottakaa mun Instagram-seuranta. Meitä on siellä jo 600. Jerry, kuuluuko sä hyygolfryhmä? Hyygolfryhmä. Kuulu. No niin, olkaa kuin Jerry, kuulukaa hyygolfryhmä. 600 jäsen sinne, niin sit lähtee onnekkaalle voittajalle ne hyygolflippalakki. Come on. Ollaan, me oltiin noitten perässä. Tässä saattaa nyt olla semmonen homma, että ollaan väärällä kentällä, mutta sehän ei meitä haittaa mitenkään. 142 metriä on tonne perukin juureen ja vedetään sinne rautaseiska. Katsotaan vähän läpälle. Paljon. Ollaan väärällä väylällä. Tossa se menee vieressä. Oi mitä, pelataan se sitten kun... Se
tullaan tuohon uudestaan. Nää oli vissiin vierekkäin. Vedetään sitten se seuraavaksi. Kauan on Jerry harrastanut golfi. Pakko on kyllä sen verran tunnustaa, että tämä ei ole nyt ihan ensimmäinen kerta, kun tälleen pääsee käyttämään. Kaikki, jotka tuntee, mutta suuntavaihto on niin hieno, että tällä saattaa käydä ihan tutuissa ympäristöissä. Mä oon marraskuusta asti treenannut mun mittoi kuntoon. Viime kauden lähti rautafemmalla, niin mitä tahansa 104,5 ja 107,5 välillä ilmassa. Yhtään ei tiennyt, mitä on tulossa. Niin mä oon pyrkinyt siihen, että mä lyön rautafemmalla ilmassa 160 metriä. Nyt rupee olemaan siinä noin mitat. Drive menee ilmassa 2,20 ja se on niinku se, että mihin pyritään. Sitten Jerryn kanssa, nyt ei ole pitkä aikaa pelattu, niin huomaatko se Jerry? Kaikissa lyönneissä ei ole enää sellaista. Ei joo. Niin. Hyviä vetoja. Mä oon Taipuu jo feidin puolelle välillä. Niinpä, tiedät, ihan käsittämätön. Mäkin oon ollut ihan huulipyöreen, kun No sitten vaan, että linjat vaan kuntoon, että en mä yritä sitä. Se vasuri viikko teki kyllä tosi paljon. Kun teki sellaisia asioita, että sellaisia asioita, jotka on tuntunut niin kuin ihan mahdottomia. Mä oon aina seissu alkuasennossa, niin linjat kiinni, hartiat auki ja sit... Joo. Se on ollut se mun... Sit se on tuntunut ihan mahdottomalta. Sit kun pelas viikon vasurit, niin ei tuntunut mikään enää vaikea. Sit se alkuasentojuttu. Mä oon seissu aina niinku... Mitä pidempi maila, niin sitä kauempaan pallosta. Joo. Niin. Joo, siinä on vielä vähän töitä, mutta tavallaan niin nyt mä pystyn lyömään driveikin, niin mä ajattelen, että kädet munista ja sit lähes siitä. Tässä vielä jäi aika paljon tätä bogiputtia jäljellä. Ei tää aina ole niin helppoa tää golfpaikka. Tosta reikä. Kyllä mä nyt uskoisin, että mä sen verran osaan kuitenkin puttaa. No, nyt osuisi, tietysti mä oon nyt 3 kertaa yrittänyt, niin luulisin, että tää nyt osuu. Ei kun 2 kertaa. Nyt menee. Mitäs Jerry, sulla on vielä noissa bagissä niin noi muovit tossa jaloissa, mikä juttu tää on? Ei sanattomaksi vetää. Sataseitsemän, pieni vastatuuleen vire. 122 saa lyödä, niin rauta 9. Rauta 9, hei. Rauta 9. Nyt kun mä oon siellä Tampereella asunut, niin nyt ei jää enää nälkäiseksi, mä osaan tilata ruokaakin. Ranseskaano. Ilma orekaanoa. Hei, mihin sä meet? Sä viet multa kaiken. Kriini varmaan. Meillä on viimeinen väylä tässä. Jos ette ole käynyt täällä, niin kannattaa käydä. Mä en ole täällä ollut aikaisemmin tällä puolella. Niin tää on oikeasti tosi hyvä kenttä. Ja muutenkin täällä on paikat kunnossa. Älkää säikähtäkö sitä matkaa. Ei tää nyt niin pitkä matka. Mä tiedän, että olette golfereitteillä on nopeat autot kaikilla. Talismaania aika astua kehi. Hei, pidä sellaista ääntä. Pidä huudet. Talismaani, talismaani. Talismaani. Siisti vetä. Toi mun talismaani on aivan toimiva tuote, mut Jerryllä. Jerryllä on ollut niinku kaikkien aikojen talismaania. Tuu nyt ite kertoo. Mikä maila se oli? Silloin, kun aloitti golfin, niin löytyi tuolta
Mun mielestä lippulaiva Intersportista tai Topsportista, mikähän siellä oli kakkoskerroksessa silloin, niin kaveri oli siellä duunissa, myi semmosen regulaari Mitsushiba hybridi. Se oli kyllä. Se pitäisi jostain löytää. Se sille ei pystynyt lyömään huonoja lyöntejä. Oli käsittämätön maailma. Se oli silloin, me alettiin pelaa. Jerry alkoi pelaa 2008 varmaan sitä luokkaa. Se on syksyllä Intin jälkeen. Joo, niin, niin. Mä olin siinä pari vuotta pelannut ja mä kuvittelin olevan ihan maailmanluokan stara. Mulla oli varmaan just tasoitus karva alle 10 tai mitä ikinä olikaan. Mä kuvittelin olevan oikeasti maailman kovin golfari. Sitten täällä yksi äijä paino Mitsushiballa, niin se kyykkäs mua sillä Mitsushiballa raiviin, niin varmaan 20 metriä. Mä ihmettelin, että mikä mies tää on. Se ei osu millään muulla mailalla pallo, mutta sit Mitsushiba kontista ja aina lähtee. Se on kyllä todellinen talismaani. Kommentoikaa, jos jollain muullakin ollut nyt Mitsushiban mailla, että onks niissä vielä sitä taikavoimaa jäljellä. Jerry löi kaikkien aikojen jytky. Mikä mies sä oikein oot? Mikä talismaani sulla on esittely? Millä mailla sä tän löit? 250 metriä hysyllä. Onko se toi? Ei, se oli tää toinen. Okei, mutta toi on samanlainen. Tää on samanlainen, 26 asteen. Näytäs tänne vähän. Tää on kyllä kans ihan talismaanikamoa. Toinen lähtely. Adamsin luottohybridit. Onks noin ne, mistä sä vedit molemmista feissin sisään ja sit sä tilasit jostain eBaystä vielä? Lisää niitä. Koska oli niin hyvät. Joo, mutta meni feissit sisään niistäkin. Sit joutu luovuttaa ja ottaa näitä toisia. Tää on tää vanha Idea Pro-malli, mut sit nää on niitä Pro-minit, mistä meni feissit sisään. Okei. Okay. 16 asteista, tää on 2.3. Nää on kyllä kans ihan talismaanikamaa. Toi on niinku sitoutumista tähän golfiin ja siihen, että nää golfmailat on perheenjäseniä eikä mitään muita. Se on näin. Lyönkö lähelle? Lyö vaan. Vähän vasemmat. Greenil. Siin ja siin. Ehkä greenin vasen laita. Mä oon tehnyt semmoista tee-drilli. Mä oon lyönyt raudoin silleen, että mä oon laittanut tiin niinku lavan verran pallon taakse. Joo. Ja sit siitä lyönyt. Niin sitä ei pysty lyömään. Sitä ei pysty lyömään tälleen. On niin, pakko, niin. Niinku, että ei voi vetää kuolleella jalalla. Okay. Ja sit mä oon vetänyt sellaista hockey-drilliä. En niinku tää jääkiekko MM-kisojen kunniaksi, vaan mun golfin kunniaksi. Silleen, että jättää niinku grippiin niinku väli. Okei. Sellaisen 10 sentin väli, niinku hoki. Joo. Ja sit siitä vaan lyönyt. Mä tiedät, miten vaikeet oli. Ihan sikavaikeet. Nyt lähtee ihan suoraan. Hei Eykkäri, mä tiedän, että sulla on hyvin lippis. Missä se on? Se on pesuvuorossa. Mikä malli sulla on? Mulla on se musta, pienen logolla. Sen nimi on Jerry. Niemisellä on kans semmonen samanlainen, se halus kans sellasen. Mä mietin, että sille olisi voinut antaa nimeksi myös Albertville. Mut en mä sille sit antanut, Nieminen on antanut se omalle pojalle. Albertville. No ei oo. On. Ei noista ravimiehistä tiiä. Niemiselle terveisi. Mahtava ilta oli pelaaja. Mahtava juttu, että sä oot siellä ja katot näitä videoita. Jos tykkäät, mitä mä teen, niin laita kanava tilaukseen, jos et ole vielä tilannut. Me suditaan tää tästä maaliin ja sitten tää video on tässä. Ensi kertaa. Moikka!